Kuinka voit puhua viikonlopustasi? Hei ja tervetuloa pieneen suomen kielen podcastiimme. Hei rakkaat kuuntelijat, kiva kun olette taas mukana. On tosi mukavaa jutella taas yhdessä tänään. Joo, tämä on aina hauskaa. Ehkä esittelemme itsemme vähän tarkemmin uusille kuuntelijoille. Mielellään aloita sinä, Mika. Olen 32-vuotias, pidän vaeltamisesta, valokuvista ja hyvästä kahvista. Nam, kahvi on myös minun salainen rakkauteni. Entä miten vietät vapaa-aikasi, Anna? Luen mielelläni fantasiaromaaneja ja soitan pianoa, kun ehdin. Se kuulostaa rennolta. Kyllä, musiikki rauhoittaa minua pitkän opetuspäivän jälkeen. Hienoa. Mennään sitten jakson aiheeseen. Tänään haluamme puhua viikonlopusta. Mahtava aihe, koska kaikki oppijat voivat puhua siitä. Aivan, jokaisella on viikonloppu, lyhyt tai pitkä. Näytämme teille, miten teette yksinkertaisia lauseita. Ja jaamme myös omia kokemuksia, jotta se tuntuu elävältä. Ennen aloitusta, Anna, millainen oli viime viikonloppusi? Oi, viikonloppuni oli rauhallinen, mutta todella mukava. Kerro lisää, ole hyvä. Perjantai-iltana tilasin koulun jälkeen pizzan ja katsoin sarjaa. Kuulostaa täydelliseltä alulta vapaa-illalle. Niin, olin tosi väsynyt enkä tarvinnut mitään suurta. Ymmärrän, minulla oli sama tilanne. Mitä sinä teit, Mika? Tein töiden jälkeen lyhyen kävelyn ja sitten kokkasin. Mitä herkullista teit? Nopea kasviscurry, hyvin helppo, mutta terveellinen. Nam, sitä pitää kokeilla. Totta kai, lähetän reseptin sinulle myöhemmin. Kiitos, se olisi mahtavaa. Nyt olemme jo aloittaneet rennosti. Niin, huomaatte, että käytämme yksinkertaisia lauseita. Voitte toistaa paljon heti perässä. Ehkä kuuntelette jakson kahdesti harjoitellaksenne kaiken. Hyvä idea. Takaisin ohjelmaan. Aloitamme pian perjantai-illasta, sitten lauantai, sitten sunnuntai. Välissä annamme teille kysymyksiä ja hyödyllisiä sanoja. Haluamme, että ajattelette aktiivisesti. Kuvitelkaa, että juttelette ystävien kanssa. Tai kysytte työkavereilta maanantai-aamuna, mitä he tekivät. Tätä tapahtuu Suomessa usein kahvikoneen äärellä. Totta. Viikonloppu small talk yhdistää ihmisiä. Ja se on helppoa, koska aihe on henkilökohtainen. Hyvä. Uskon, että kuuntelijat ovat valmiita. Aloitetaan sitten. Tämä oli pieni esittely ja virittäytyminen. Seuraavaksi puhumme tarkemmin perjantai-illasta. Pysykää mukana, siitä tulee käytännöllistä ja hauskaa. Odotan jo innolla. Niin minäkin. Mika, onko sinulla nopea vinkki aloittelijoille ennen kuin jatkamme? Kyllä, kuunnelkaa aktiivisesti ja toistakaa ääneen, mitä sanomme. Se auttaa puheessa ja ääntämisen harjoittelussa. Voitte myös pysäyttää ja tehdä omia esimerkkejä. Ehkä sanotte ääneen, mitä söitte viime sunnuntaina. Tai minkä elokuvan katsoitte perjantaina. Mika, muistatko ensimmäisen keskustelusi viikonlopusta suomeksi? Kyllä. Se oli yliopistossa espanjalaisen vaihto-opiskelijan kanssa. Oliko se helppoa vai vaikeaa? Tein monta virhettä, mutta nauroimme, ja se auttoi minua. Se näyttää, että virheet ovat normaaleja, eikä niitä pidä pelätä. Juuri niin. Tärkeintä on jatkaa puhumista ja nauttia. Luulen, että kuuntelijat pitävät tätä rauhoittavana. Ehkä kirjoitatte meille hauskimman virhetarinanne, se olisi hienoa. Kyllä. Luemme sellaisia tarinoita tosi mielellämme. Hyvä, nyt riittää alustusta. Oikein, sukelletaan perjantai-iltaan. Olen valmis. Minä myös. Pieni huomio, käytämme harvoin imperfektiä, vaan perfektiä. Kyllä, perfekti on arjessa paljon yleisempi. Esimerkiksi olen syönyt, olen ajanut, olen nukkunut. Hyvä, muistakaa tämä rakenne, toistamme sen usein.
Työpäivän loppu ja ensimmäiset suunnitelmat. Tervetuloa takaisin toiseen osaan perjantai-iltaamme. Nyt puhumme hetkestä heti työn jälkeen. Kaikki tunnemme tunteen, kun kello näyttää 5. Silloin haluaa vain huutaa työpäivä ohi. Ehkä kuuntelijat kuulevat tämän sanan tänään ensimmäistä kertaa. Työpäivä ohi tarkoittaa, että työ on loppu ja voi rentoutua. Aivan. Jokaisella on omat rutiinit kotiin tullessa. Mika, mihin aikaan sait viime perjantaina työn päätökseen? Sammutin tietokoneen 5:30. Mitä teit ensimmäiseksi? Hengitin syvään, puin takin ja lähdin toimistosta. Kuulostaa hyvältä. Pieni hetki vain sinulle. Sen jälkeen kävelin metroasemalle. Oliko metro täynnä? Valitettavasti oli. Monet halusivat kotiin samaan aikaan. Tiedän tunteen. Helsingin ratikka on perjantaisin myös täysi. Mihin aikaan lopetat työn? Usein kello on 16:30, Hieman aikaisemmin. Mukavaa. mutta matka kotiin kestää vielä 20 minuuttia. Mitä teet, kun saavut? Ensiksi vaihdan mukavat vaatteet. Kyllä, olohousut ovat pakolliset. Sitten juon lasin vettä ja hengitän rauhassa. Oppijat voivat käyttää näitä lauseita suoraan. Totta, annetaan muutama esimerkkilause. Sain työpäivän päätökseen kello 17. Työn jälkeen lähdin kotiin. Kotona kävin ensin suihkussa. Sitten tilasin pizzan. Miten olisi kysymys, Anna? Hyvä, kysyn. Monelta tulit eilen kotiin? Hyvä kysymys. Saavuin noin 7. Rakkaat kuuntelijat, voitte kysyä tämän kumppaniltanne. Tai kirjoittakaa vastaus oppimispäiväkirjaan. Mika, suunnitteletko perjantai-iltasi vai päätätkö spontaanisti? Usein suunnittelen karkeasti, mutta yksityiskohdat syntyvät spontaanisti. Kerro esimerkki. Viime perjantaina halusin kokata, sitten ystävä soitti. Lähdimme yllättäen uuteen burgeriravintolaan. Kuulostaa herkulliselta. Oli todella, vegeburgeri oli loistava. Päätän usein spontaanisti, mitä sarjaa katson. Mikä sarja oli viime perjantaina? Katsoin Lupinin ensimmäisen jakson. Ranskalaista jännitystä, tosi siistiä. Kiitos, pidän kielestä ja tarinasta. Hyvät kuulijat, harjoitelkaa nyt. Mitä teitte työn jälkeen? Pysäyttäkää podcast hetkeksi ja vastatkaa ääneen. Aivan, puhukaa oikeasti kovaa. Se auttaa. Jatketaan, Mika. Urheilitko perjantaina? Olin liian väsynyt, venyttelin vain. Ymmärrän, en minäkään, vain sohva ja tee. Joskus lepo on paras aktiviteetti. Totta. Vinkki 1. Kuuntele kehoasi. Vinkki 2. Älä suunnittele liikaa, jätä tilaa yllätyksille. Vinkki 3. Käytä yksinkertaisia lauseita kertoessasi Esimerkiksi, tulin kotiin kello 8. tai tein pastaa ja katsoin elokuvan. Erinomaista tämän ymmärtävät myös A2-oppijat. Tehdäänkö pieni roolipeli? Joo, minä kysyn ja sinä vastaat. Monelta työskentelit eilen. Työskentelin 5 asti. Mitä teit sen jälkeen? Soitin veljelleni ja juttelimme chatissa. Täydellistä, kuulijat näkevät kysymyksen ja vastauksen. Voitte nyt olla rooli A tai B ja harjoitella. Ehkä Suomen kurssilla tai ystävän kanssa. Jos ketään ei ole, puhukaa itsellenne. Teen sitä usein autossa. Se todella auttaa. Mika, kävitkö vielä kaupassa perjantaina? Kävin, tarvitsin leipää ja maitoa. Huomasitteko lauseen, oppijat? Tarvitsin leipää ja maitoa. Se on imperfekti, koska verbi tarvita usein tulee näin. Voitte myös sanoa, olen tarvinnut leipää ja maitoa. Hyvä, molemmat muodot toimivat. Lopuksi tässä luvussa minivisailu. Kysymys 1. Monelta lopetit työn eilen. Kysymys 2. Mitä teit heti sen jälkeen? Vastatkaa ääneen. Odotamme hetken.
Hienoa, toivomme, että vastasitte. Ellei, ei hätää, kokeilkaa uudestaan. Tähän päättyy perjantai-iltaosamme. Seuraavassa luvussa puhumme lauantaista, pysykää mukana. Lauantai tekemistä ja kokemuksia. Tervetuloa takaisin. Nyt tulee lauantai. Monen suosikkipäivä. Kyllä. Vihdoin saan nukua pitkään ja tehdä monia seikkailuja. Anna, nousetko lauantaina aikaisin vai myöhään? Usein nousen 8, se on minulle myöhäistä. Minä nukun mielelläni pidempään, joskus 9 tai puoli 10. Mikä on ensimmäinen lauantai-rituaalisi? Keitän tuoreen kahvin, avaan ikkunan ja kuuntelen hiljaa musiikkia. Kuulostaa mukavalta. Venyttelen ensin, juon vettä ja luen uutisia. Moni oppija kysyy, miten näistä tavoista puhutaan. Totta. Esimerkki. Olen nukkunut pitkään, sitten olen syönyt aamiaisen. Tai olen noussut aikaisin ja mennyt torille. Hyvä idea, torit ovat lauantaisin vilkkaita. Viime lauantaina olin oikeasti kauppatorilla. Mitä ostit sieltä? Tuoreita vihanneksia, mansikoita ja palan juustoa. Nam, kokkasitko myöhemmin? Kyllä, tein ratatouilleen hyvin värikkään. Pidätkö kokkaamisesta lauantaina? Kyllä, se rentouttaa minua. Entä sinä, kokkaatko? Joskus, mutta usein menen lenkille ennen kuin kokkaan. Oho, kuinka pitkälle juokset? Noin 5 kilometriä, rauhassa, vain huvin vuoksi. Se voi motivoida kuuntelijoitamme. Kyllä, liikunta on hyväksi kielelle, mieli kirkastuu. Aivan. Sen jälkeen sanasto tarttuu helpommin. Mistä muista tekemisistä pidät lauantaina? Kuvaan mielelläni kaupungilla. Viime lauantaina olin puistossa. Saitko hyviä kuvia? Kyllä, kukat kukkivat ja valo oli täydellinen. Hienoa. Minä kävin viime lauantaina ostoksilla. Kaupunki oli täynnä. Löysitkö jotain erityistä? Kyllä, uuden mekon kesäalesta. Onnea. Oliko se kallis? Ei, se oli alennuksessa, vain 20 €. Huippulöytö. Oppijat voivat kirjoittaa sanan alennus muistiin. Aivan, alennus tarkoittaa hinnanlaskua. Kysytään kuuntelijoilta, mitä ostitte viime lauantaina. Vastatkaa ääneen tai kirjoittakaa ylös. Kävin myös nopeasti kuntosalilla. Ihanko totta? Mitä liikeitä teit? Nostin painoja ja juoksin juoksumatolla. Siistiä, minä olisin lenkin jälkeen liian väsynyt. Lihakseni särkivät, mutta se kannatti. Lauantai on myös siivouspäivä monessa perheessä. Kyllä, kotityöt eivät saa unohtua. Puhdistin kylpyhuoneen ja imuroin pölyt. Pyyhin vain keittiön, muu odottaa. Joskus riittää yksi osa, kunhan tulee puhdasta. Aivan. Myöhemmin monet tapaavat ystäviä. Niin, mitä teit illalla? Tapasin 2 ystävää ja pelasimme lautapelejä. Mikä peli? Carcassonne, tunnetko sen? Kyllä, se on hauska. Minä luin vain illalla. Mikä kirja? Fantasiaromaani nimeltä Pimeä polku. Kiinnostavaa. Luitko pitkään? 11 asti, sitten olin väsynyt. Minä menin nukkumaan vasta 12. Annamme nyt muutamia hyödyllisiä kysymyksiä. Mitä teit lauantai-aamuna? Lähditkö ulos lauantaina? Harrastitko liikuntaa? Tapasitko ystäviä? Ja nyt mahdollisia vastauksia. Menin elokuviin. Leivoin kakkua. Kävin vanhempieni luona. Laiskottelin koko päivän. Tärkeää on perfekti. Olen vieraillut, olen mennyt. Huomaatte, Suomessa käytämme apuverbiä olla kaikissa verbeissä. Juuri niin, olen juossut, olen lukenut. Pieni harjoitus. Tehkää 3 lausetta viime lauantaistanne. Pysäyttäkää nyt ja puhukaa ääneen. Tervetuloa takaisin, toivottavasti onnistui.
Jos teette virheitä, jatkakaa. Täydellisyys ei ole tarpeen. Anna, käsitelläänkö vielä retkiä? Mielelläni. Viime kuussa ajoin eräänä lauantaina merelle. Oi, kerro lisää, se kuulostaa jännittävältä. Lähdin aikaisin, 3 tuntia autossa. Oliko liikenne paha? Ei, tie oli vapaa. Rannalla keräsin simpukoita. Kävitkö myös uimassa? Kyllä, vesi oli kylmää, mutta virkistävää. Tällaiset tarinat elävöittävät kieltä. Rakkaat kuuntelijat, kertokaa myös omat retkitarinanne. Kirjoittakaa ne ylös tai jakakaa oppimiskumppanin kanssa. Lopuksi yksi kysymys. Suunnitteletteko lauantain vai päätättekö spontaanisti? Miettikää hetki ja vastatkaa nyt ääneen. Hienoa, emme kuule teitä, mutta uskomme teihin. Luulen, että käsittelimme lauantain hyvin. Kyllä, torista rantaan oli kaikki mukana. Seuraavassa luvussa katsomme sunnuntaihin, lepopäivään. Pysykää mukana, jatkamme pian. Sunnuntai, lepo ja valmistautuminen. Hyvää huomenta seuraavaan osaan. Olemme saapuneet sunnuntaihin. Kyllä, se on Suomessa tunnettu lepopäivä. Monet kaupat ovat auki vain lyhyesti ja kadut ovat rauhallisia. Se auttaa todella irrottautumaan arjesta. Millainen on tyypillinen sunnuntaisi, Anna? Nousen vähän myöhemmin, noin 9. Syötkö heti aamupalaa? Ensin teen olohuoneessa joogaa. Vain 20 minuuttia herätäkseni. Oi, kuulostaa terveelliseltä. Sen jälkeen syön ison aamiaisen, munakokkelia, hedelmiä ja teetä. Minäkin syön sunnuntaisi mielelläni pitkään. Joskus croissantteja ja hilloa. Herkullista, se tuoksuu varmasti ihanalle. Kyllä, tuoksu tuo hyvän mielen. Myöhemmin soitan usein vanhemmilleni. Perheaika on tärkeää. Tapaan joskus vanhempani lounaalle. Kokkaatteko yhdessä? Kyllä, teemme yksinkertaisia ruokia, esimerkiksi perunakeittoa. Kuulostaa kotoisalta. Minulla on usein sunnuntai-paisti, kun olen kotona. Monelle kuulijalle tämä voi olla uutta. Suomessa jotkut syövät lämpimän lounaan sunnuntaina. Aivan, sunnuntaina on aikaa siihen. Ruoan jälkeen käyn mielelläni kävelyllä. Teen niin myös, usein puistossa tai joen rannassa. Raitis ilma auttaa tyhjentämään pään. Ehdottomasti. Kuuntelijat, voitte harjoitella lausetta. Olen käynyt sunnuntaina kävelyllä. Tai olen tehnyt pitkän sunnuntai-kävelyn. Se tuo vaihtelua kertomuksiinne. Jotkut käyvät myös kirkossa tai muussa Jumalan palveluksessa. Totta, se on monille rutiinia. Toiset tekevät harrastuksiaan, maalaavat, lukevat, kuuntelevat musiikkia. Soitan joskus kitaraa ja hyräilen hiljaa. En tiennytkään tuota, Mika. Se on pieni salaisuuteni. Ehkä soitat joskus meille jotakin. Kuka tietää, ehkä erikoisjaksossa. Sunnuntai on myös valmistautumispäivä uuteen viikkoon. Juuri niin, kirjoitan mielelläni maanantain tehtävälistan. Suunnittelen oppitunnit ja ostan ruuat viikolle. Ostokset onnistuvat vain lähikioskilla tai asemalla, eikö? Kyllä, tavalliset marketit ovat usein kiinni. Tämä on hyvä tietää. Siksi moni ostaa jo lauantaina. Hyvä vinkki, lauantai-ilta on kaupoissa tosi ruuhkainen. Suunnittelu säästää stressiä. Mitä teet sunnuntai-iltaisin? Valitsen maanantain vaatteet ja teen kevyen illallisen. Minäkin. Sen jälkeen katson ehkä elokuvan. Minkä elokuvan katsoit viime sunnuntaina? Katsoin Forrest Gumpin. Se on klassikko. Rakastan sen elokuvan musiikkia. Niin, todella kaunista. Sen jälkeen menen aikaisin nukkumaan noin 10. Minä luen yleensä muutaman sivun ja nukahdan sitten.
Hyvät kuulijat, voitte nyt miettiä. Millainen on teidän sunnuntainne? Muotoillaan yhdessä 3 kysymystä. Ensimmäinen. Mitä teit sunnuntai-aamuna? Toinen, kenen kanssa vietit aikaa? 3. Miten valmistauduit uuteen viikkoon? Pysäyttäkää hetkeksi, vastatkaa ääneen tai kirjoittakaa ylös. Tervetuloa takaisin, hienosti tehty. Mika. Jotkut oppijat kysyvät tyypillisiä sunnuntaisanoja. Kerätään muutama. Kävely, lounas, sanomalehti, rauha. Tärkeitä myös nukkua pitkään, rentoutua, suunnitella, soittaa puhelimella. Kirjoittakaa sanat ja tehkää lyhyitä lauseita. Esimerkiksi, olen sunnuntaina nukkunut pitkään. Tai, olen soittanut isovanhemmilleni. Mika, muistatko erityisen sunnuntain lapsuudestasi? Kyllä, kun olin 10, kävimme talvella Pulkkamäessä. Oi, lunta ja pulkka, ihanaa. Laskimme koko päivän mäkeä alas ja joimme kaakaota. Kuulostaa lämpimältä ja iloiselta. Tällaiset muistot antavat sunnuntaille erityisen taian. Muistan sunnuntait perheen lautapeleillä. Mitä peliä pelasitte? Usein Afrikan tähteä, sen tuntevat monet. Klassikko, siinä voi sekä voittaa että nauraa. Niin, se kuuluu asiaan. Kuulijat, ehkä teilläkin on perinteitä. Jakakaa ne oppimiskumppaneiden kanssa. Se motivoi. Huomio aikamuotoihin. Käytämme taas perfektiä. Esimerkiksi, olen leiponut, olen juossut, olen lukenut. Liike ja lepo vuorottelevat, huomaatte sen varmasti. Mika, mielestäsi pitäisikö sunnuntain olla aina vapaa töistä? Minusta kyllä. Yksi lepopäivä tekee hyvää mielelle. Olen samaa mieltä. Rauhallinen päivä kerää voimaa. Se antaa tilaa perheelle ja ystäville. Tai itselle, jos tarvitsee omaa aikaa. Tärkeää on, että molemmat ovat sallittuja. Kuuntele vain tunnettasi. Lähestymme sunnuntai-kappaleen loppua. Kyllä, puhuimme paljon rentoutumisesta ja suunnittelusta. Seuraavassa luvussa näytämme, miten kyselette viikon lopusta ja reagoitte. Pysykää siis mukana. Odotan sitä jo. Minä myös, nähdään pian. Kysymykset ja reaktiot. Tervetuloa takaisin. Nyt harjoittelemme viikonlopusta kysymistä. Kyllä, small talk alkaa usein helpolla kysymyksellä. Esimerkiksi, miten viikonloppusi oli? Tai tarkemmin, mitä teit lauantaina? Käydään tämä nopeasti läpi, sopiiko? Mielellään, minä kysyn ensin. Mika, miten viikonloppusi oli? Se oli tosi mukava, kiitos. Olin järvellä ja luin. Kuulostaa hienolta. Oliko vesi lämmintä? Ei oikeastaan, mutta aurinko paistoi kovasti. Ahaa, ymmärrän. Reagointi on tärkeää, hyvät kuuntelijat. Käyttäkää pieniä sanoja kuten oikeasti, todella, mahtavaa. Voitte myös sanoa, kuulostaa jännältä tai vau, mielenkiintoista. Nyt esitän tarkemman kysymyksen. Monelta nousit sunnuntaina? Nousin kello 8. Aikaisin sunnuntaiksi. Kyllä, halusin käyttää päivän hyvin. Huomaatte, reagoin yllättyneesti. Se tekee keskustelusta elävän. Juuri niin. Nyt kysyn sinulta, Anna. Urheilitko lauantaina? Kyllä, juoksin 5 kilometriä. Vau, hienoa. Juoksitko nopeasti? En, aika rauhallisesti, mutta se tuntui hyvältä. Vastaan taas kohteliaasti ja jatkokysymyksellä. Näin keskustelu pysyy sujuvana. Hyödyllinen lause on myös, ihanko totta, kerro lisää. Se näyttää aitoa kiinnostusta. Kokeillaan. Anna, paistoitko pizzaa oikein? Kyllä, perjantai-iltana. Ihanko totta? Kerro lisää. Tein ohuen taikinan ja laitoin paljon vihanneksia päälle. Lisäksi tuli mozzarellaa. Herkullista.
Käytitkö reseptiä? En, improvisoin. Mahtava idea. Kuuntelijat, muistakaa jatkokysymykset kuten kenen kanssa, milloin, missä. Nämä kysymykset avaavat keskustelun. Tässä lista helppoja reaktioita. Ensinnä, oikeasti. Toisena, oho siistiä. Kolmantena, uskon sen. 4. hienoa. 5. millaista se oli? Harjoitelkaa niitä ääneen. Ehkä heti nyt. Pysäyttäkää, puhukaa ja tulkaa takaisin. Tervetuloa takaisin. Nyt lyhyt roolipeli. Minä olen henkilö A, sinä henkilö B. Aloitetaan. Hei Anna, miten viikonloppusi oli? Se oli rauhallinen. Luin paljon. Oho, mitä luit? Nele Neuhausin dekkarin? Kiinnostavaa. Oliko se jännittävä? Kyllä, en voinut lopettaa. Kuulostaa hyvältä. Suositteletko kirjaa? Ehdottomasti. Kiitos. Näin päättyy lyhyt luonnollinen dialogi. Nyt on teidän vuoronne. Tehkää kahdestaan samanlaisia keskusteluja. Jos olette yksin, ottakaa molemmat roolit. Tärkeää on puhua kovaa ja reagoida. Toinen vinkki, peilaus. Jos joku sanoo, olin uimassa, vastaa, olit uimassa, mahtavaa. Näin osoitatte, että kuuntelette kunnolla. Vielä yksi esimerkki pienestä erimieltä olosta. Mielellään. Aloitan. Katsoin lauantaina sarjoja 5 tuntia. Oho, 5 tuntia? Minulle se olisi liian pitkä. Totta, se oli ehkä liikaa. Mutta jos se rentouttaa sinua, miksei? Kiitos ymmärryksestä. Näette, että voi olla eri mieltä kohteliaasti. Käytä vain aloitusta minusta tai minulle. Esimerkiksi, minulle se on liian pitkää, mutta ymmärrän sinua. Hyvin ystävällistä ja kunnioittavaa. Tämän luvun lopuksi annamme teille 3 minitehtävää. Tehtävä 1. Kysy ystävältä, miten hänen viikonloppunsa oli. Tehtävä 2. Reagoi vähintään 2 lyhyellä huudahduksella. Tehtävä 3. Tee jatkokysymys milloin tai miksi. Kokeilkaa tätä vielä tänään. Odotamme innolla kertomuksianne. Kirjoittakaa ne ylös tai puhukaa niistä. Seuraavassa osassa keräämme kaiken yhteen ja annamme pienen harjoituksen. Pysykää siis mukana. Nähdään pian. Lyhyt yhteenveto ja harjoitus. No niin, Mika, olemme puhuneet nyt paljon viikonlopusta. Totta, perjantai-illasta, lauantain seikkailuista ja rauhallisesta sunnuntaista. Minusta on aika tehdä pieni yhteenveto. Hyvä idea. Kerrataan tärkeimmät kohdat lyhyesti. Ensiksi, käyttäkää perfektiä, kun puhutte viikonlopusta. Esimerkiksi, olen syönyt pizzaa tai olen uinut. Toiseksi, kysykää avoimia kysymyssanakysymyksiä, jotta juttu kulkee. Vaikka, mitä teit? Kenen kanssa olit liikkeellä? Kolmanneksi, reagoikaa aktiivisesti pienillä sanoilla. Se tekee small talkista elävää ja ystävällistä. Neljänneksi, kerro henkilökohtaisia asioita, se luo läheisyyttä. Ja muistakaa, virheet ovat sallittuja, kunhan puhutte. Hienoa. Nyt miniharjoitus kuuntelijoille. Kyllä, voitte tehdä sen heti. Tehtävä. Kuvaa viime viikonloppusi tasan 3 lauseella. Ensimmäinen lause perjantaista, toinen lauantaista, 3 sunnuntaista. Esimerkiksi, katsoin elokuvan perjantaina. Lauantaina menin patikoimaan. Sunnuntaina nukuin pitkään. Nyt on teidän vuoro. Pysäyttäkää, puhukaa ääneen tai kirjoittakaa lauseet. Tervetuloa takaisin. Toivomme, että että teitte 3 hyvää lausetta. Jos haluatte, laajentakaa jokaista lausetta yhdellä yksityiskohdalla. Esimerkiksi, katsoin perjantaina hauskan elokuvan, sen nimi oli Koko. Tai
Lauantaina patikoin siskoni kanssa. Sää oli aurinkoinen. Näin lauseista tulee elävämpiä. Vielä vinkki. Lukekaa lauseet ääneen, kiinnittäkää huomiota ääntämiseen. Ehkä nauhoitatte itsenne ja kuuntelette myöhemmin. Se auttaa oppimisessa todella paljon. Mika, tehdäänkö lyhyt esimerkki yhdessä? Tehdään. Perjantaina kokkasin pastaa ja kuuntelin musiikkia. Lauantaina ajoin merelle ja kävin uimassa. Sunnuntaina kävin isovanhempieni luona ja söin kakkua. Täydellistä, 3 selkeää lausetta. Rakkaat kuulijat, kokeilkaa vielä uudestaan. Mitä enemmän harjoittelette, sitä sujuvammin puhutte. Ja jakakaa 3 lausettanne oppimiskumppanin kanssa. Tai kirjoittakaa ne pienille korteille ja lukekaa myöhemmin. Näin sanasto ja kielioppi vahvistuvat. Olemme nyt keränneet tärkeimmät oppipisteet. Seuraavassa luvussa katsomme, miten kirjoitatte viikonlopustanne ylös. Oppimispäiväkirja voi olla todella hyödyllinen. Pysykää siis mukana. Jatkamme pian. Odotan sitä jo. Viikonloppupäiväkirja. Tervetuloa takaisin, ystävät. Nyt puhumme kirjoittamisesta. Kyllä, näytämme miten tallennat viikonloppusi oppimispäiväkirjaan. Päiväkirja auttaa toistamaan sanoja ja harjoittelemaan kielioppia. Ja näet edistymisesi viikosta toiseen. Anna, kuinka usein kirjoitat päiväkirjaa? Kirjoitan joka sunnuntai-ilta 3-5 lausetta. Kuulostaa sopivalta, ei liian pitkältä. Niin siitä tulee pieni rutiini. Mitä sinne voi kirjoittaa? Ensiksi tärkeimmät teot. Olen kokannut, olen kävellyt. Toiseksi tunteet. Olin iloinen, väsynyt, yllättynyt. Kolmanneksi suunnitelmat. Ensi viikolla haluan lukea enemmän. Hyvä rakenne. Tehdään heti esimerkki. Mielellään. Aloitan perjantaistani. Perjantai. Tilasin työn jälkeen pizzan. Olin väsynyt, mutta onnellinen. Lauantai. Kävin torilla ja ostin tuoreita hedelmiä. Sää oli aurinkoinen. Sunnuntai. Nukuin pitkään ja tein joogaa. Sitten kirjoitin tehtävälistan. 3 päivää, 3 lausetta. Nopeaa ja selkeää. Kuuntelijat, huomatkaa kaava. Aika, perfekti, yksityiskohta. Esimerkiksi sunnuntai-aamuna kävin vanhempieni luona, koska oli syntymäpäivä. Tässä näette myös sanan, koska voitte lisätä sen myöhemmin. Mutta A2 tasolle riittää usein yksinkertainen lause. Kyllä, pitäkää se helppona. Pääasia on kirjoittaa. Mitkä virheet ovat yleisiä? Moni unohtaa partisiipin. Olen mennä sijaan, olen mennyt. Tai sekoittaa aikamuodot. Eilen menen kauppaan. Vinkki. Kirjoita ensin päivä, tarkista sitten verbimuoto. Ja käytä tarkistuslistaa. Liikeverbit kanssa olla, muut verbit kanssa olla. Kirjoitatko käsin vai diginä, Mika? Kirjoitan käsin. Se painaa sanat mieleen paremmin. Minä käytän joskus puhelinta, jos olen liikkeellä. Molempi sopii. Tärkeintä on säännöllisyys. Sovi itsellesi vakioaika, esimerkiksi sunnuntai klo 20. Laita hälytys, jos unohdat usein. Nyt pieni harjoitus teille. Ota kynä tai avaa muistioppi. Kirjoita 3 avainsanaa perjantaille, 3 lauantaille, 3 sunnuntaille. Pysäytä podcast hetkeksi ja kerää sanat. Tervetuloa takaisin. Tee nyt avainsanoista kokonaisia lauseita. Esimerkki. Avainsana elokuva. Lause. Menin lauantaina elokuviin. Avainsana mummo, lause. Kävin mummon luona ja söin kakkua. Hienoa. Tee tämä joka viikko, niin tekstisi kasvavat. Mika, luemme vielä 3 päivää pienenä blokkina. Mielellään aloitan perjantaista. Perjantai. Kokkasin pastaa ja kuuntelin musiikkia työn jälkeen. Lauantai. Juoksin 5 kilometriä ja ostin mekon.
Sunnuntai. Nukuin pitkään ja suunnittelin ensi viikkoni. Tässä oli meidän minipäiväkirjamme. Kuuntelijat, vertailkaa omia lauseitanne, mutta älkää kopioiko. Kirjoittakaa aidosti, mitä oikeasti koitte. Ehkä käytätte eri värejä eri päiville. Tai pieniä piirroksia muistoksi. Luovaa saa olla. Pääasia, että jatkatte. Seuraavassa luvussa puhumme tyypillisistä virheistä ja niiden korjaamisesta. Siitä tulee mielenkiintoista. Pysykää mukana. Nähdään pian. Tyypilliset virheet ja fiksut ratkaisut. Hienoa, että olette yhä mukana. Nyt puhutaan se tyypillisistä virheistä, kun kerrotte viikonlopusta. Kyllä, kuulemme näitä virheitä melkein joka päivä kurssilla. Virhe 1. Perfektiin tulee väärä pääte. Esimerkki, monet sanovat olen mene, oikea on olen mennyt. Muistakaa, nyt loppu kertoo menneen. Helppo muistisääntö. Olen juossut, olen nauranut. Virhe 2. Lause ilman aikasana. Ilman milloin sanaa lause on usein epäselvä. Parempi kuin ostin karkkia on lauantaina ostin karkkia. Pieni aikamaininta selkeyttää lausetta paljon. Virhe 3. Kaikki samaan lauseeseen. Pitkät lauseet ovat raskaita kuulijalle. Suositus. Tee mieluummin 2 lyhyttä lausetta. Esimerkiksi menin elokuviin. Sen jälkeen söin pizzaa. Täydellistä. Virhe 4. Ei reagointia keskustelussa. Kumppani puhuu ja olet hiljaa. Se tuntuu välinpitämättömältä. Pienet sanat auttavat. Oikeasti. Hienoa. Ahaa. Harjoitellaan nyt hetki yhdessä. Sanon lauseen, te reagoitte ääneen. Eilen kävelin 3 tuntia. Nyt te. Sanokaa vau tai ihanko totta. Hyvä, kuulimme sen ainakin mielessämme. Virhe 5. Väärä sanajärjestys perfektilauseessa. Jotkut sanovat, olen lauantaina elokuviin mennyt. Oikea on, lauantaina olen mennyt elokuviin. Aikapala ensin, sitten olla verbi, sitten partisiipi. Siis lauantaina olen. Ei, lauantaina minä olen. Virhe 6. Liikaa uusia sanoja kerralla. Käytä mieluummin tuttuja sanoja, puhu sujuvasti. Uutta sanastoa lisää rauhassa. Virhe 7. Pelko virheistä. Se on melkein suuri virhe. Uskalla puhua, korjaus tulee myöhemmin. Juuri niin. Nyt pieni korjauspeli. Luen väärän lauseen, sinä korjaat. Aloitetaan. Olen sunnuntaina myöhään herätä. Oikea. Olen sunnuntaina herännyt myöhään. Hyvä. Seuraava. Olen pelata jalkapalloa. Korjaus. Olen pelannut jalkapalloa. Mainiota. Kuulijat, korjatkaa mukana. Vielä 2 lausetta teille. Ensimmäinen. Lauantai olen kokata pizza. Miettikää hetki. Korjatkaa. Ratkaisu. Lauantaina olen kokannut tai leiponut pizzaa. Toinen. Olen perjantaina nähdä elokuva Mahtava. Oikea. Olen perjantaina nähnyt mahtavan elokuvan. Erittäin hyvä. Kerätään vinkkejä virheiden tarkistamiseen. Vinkki 1. Lue lause ääneen. Kuulostaako se sujuvalta? Vinkki 2. Merkitse olla verbi ja partisiippi. Ovatko ne oikein? Vinkki 3. Onko aikasana mukana? Vinkki 4. Tarvitsetko ehkä 2 lausetta? Vinkki 5. Lisää reaktio, jos olet dialogissa. Kuulostaa paljolta, mutta harjoitus helpottaa. Tavoite? 1 virhe vähemmän viikossa. Se motivoi minua. Minuakin. Mika, oletko kuullut hauskoja virheitä? En opeta, mutta muistan erään ystävän. Oi, kerro. Hän sanoi kerran. Olen eilen juonut olut. Me nauroimme, ja hän muisti heti oikean muodon. Huumori
Huumori auttaa muistamaan virheet ilman häpeää. Kuuntelijat, naurakaa virheillenne, se keventää oppimista. Luvun lopuksi minihaaste. Kirjoita 3 väärää lausetta viikonlopustasi ja korjaa ne. Näin opit tunnistamaan ja korjaamaan virheet. Pysäytä nyt ja tee se. Tervetuloa takaisin, toivottavasti oli hauskaa. Seuraavaksi katsomme, miten puhut ystävien kanssa suomeksi tulevista suunnitelmista. Pysy kuulolla, nähdään pian. Katse eteenpäin, suunnitelmien teko. Tervetuloa toiseksi viimeiseen osaan. Nyt puhumme ensi viikonlopusta. Kyllä, tulevaisuuden suunnitelmat sopivat hyvin small talkiin. Suomessa käytämme yleensä presenssiä tai aion rakennetta. Presenssi on helppoa. Huomenna menen elokuviin. Tai lauantaina aion tavata ystäväni. Mika, oletko jo suunnitellut jotain? Vähän. Perjantai-iltana aion luultavasti kokata. Mitä haluat kokata? Ajattelin thai-karria. Se on nopea ja maukas. Kuulostaa hyvältä. Entä lauantai? Lauantaina suunnittelen pientä pyöräretkeä Vantaanjoelle. Kuinka pitkä matka se on? Noin 20 kilometriä edestakaisin. Vau, urheilullista! Oletko valmis? Pumppaan huomenna renkaat ja pakkaan vettä. Hyvin järkevää. Kuulijat, huomatkaa verbit. Suunnittelen, aion. Anna, mitä sinä aiot tehdä? Minulla ei ole varmaa suunnitelmaa, mutta haluan mennä Mauimalaan. Tuleeko sää hyvä? Ennuste lupaa aurinkoa ja 28 astetta. Täydellistä uimiseen. Onko sinulla seuraa? Kyllä, eräs kollega tulee ehkä mukaan. Ehkä, sano siis, hän tulee ehkä mukaan. Totta, kiitos tarkennuksesta. Harjoitelkaa, aion ehkä. Tai haluaisin. Esimerkki. Sunnuntaina aion nukkua pitkään. Tai sunnuntaina tapaan perheeni. Näytämme taas pienen dialogin. Kysyn kuin kollega keskiviikkona. Hei Mika, onko sinulla viikonlopuksi suunnitelmia? On. Aion käydä näyttelyssä. Siistiä, millainen näyttely? Valokuvia kaupungin museossa. Kuulostaa jännältä. Hauskaa. Kiitos. Entä sinä? Aion kutsua vanhempani grillaamaan. Herkullista, rakastan grillattuja kasviksia. Olet myös tervetullut, jos haluat. Oi, kiitos. Ilmoitan vielä. Näin päättyy mukava tulevaisuuskeskustelu. Nyt muutama tärkeä suunnittelusana. Aikoa, suunnitella, toivoa, ehkä, varma, luultavasti. Laittakaa ne lyhyisiin lauseisiin. Esim. Aion mennä teatteriin. Tai luultavasti jään kotiin. Sitten pieni harjoitus. Tehtävä. Tee 2 lausetta varmoista suunnitelmista ja 1 ideasta. Esim. Lauantaina käyn tätini luona. Sunnuntaina aion lenkkeillä. Ehkä ostan uudet kengät. Pysäytä, tee lauseet, puhu ääneen. Tervetuloa takaisin. Hyvin tehty. Puhutaan nyt kysymysmuodoista. Mitä teet perjantaina? Kuulostaa rennolta. Aiotko työskennellä viikonloppuna? Se on virallisempi. Haluatko tulla mukaan? Hyvin kutsuva. Kokeilkaa näitä kysymyksiä arjessa. Vinkki, käytä ehkä, jos et ole varma. Esim. Ehkä menemme kahvilaan. Se kuulostaa kohtelialta ja avoimelta. Voit sanoa myös, en ole vielä varma. Se on rehellistä. Anna, oletko varannut leffaliput? En vielä, odotan torstaihin. Sano siis, aion ostaa liput torstaina. Hyvä vihje, näin presence ja aion ovat selviä. Lopuksi 3 lauserakennetta. 1. Perjantaina teen. 2. Lauantaina aion. 2. Sunnuntaina haluan. Kiskuumaan. Kirjoita niihin omat ideasi. Olet valmis maanantai-keskusteluun? Seuraavassa, viimeisessä luvussa kokoamme kaiken ja hyvästelemme. Pysy mukana, se kannattaa. Yhteinen lopetus ja katsaus eteenpäin.
No niin, Anna, mielestäni annoimme paljon vinkkejä. Kyllä, kävimme koko viikonlopun läpi alusta loppuun. Työpäivän jälkeisestä pizzasta sunnuntain suunnitteluun ja tuleviin suunnitelmiin. Juuri niin. Nyt on hyvä hetki ympyrän sulkemiseen. Totta. Haluatko tiivistää kaiken lyhyesti? Ehdottomasti. Yritän muutamassa lauseessa. Esitimme, miten puhut suomeksi rennosti viikonlopustasi. Ensin tuli perjantai-ilta ja sana työpäivä ohi. Selitimme, miten teet helppoja perfektilauseita, kuten olen syönyt, olen ajanut. Sitten tutustuimme lauantaihin. Tori, liikunta, ruoanlaitto, retket. Opitte kysymään oikeita kysymyksiä ja reagoimaan elävästi. Sunnuntaina keskityimme lepoon. Puhuimme perheestä, kävelyistä ja suunnittelusta. Seuraavaksi näytimme, miten kysyt ja vastaat luontevasti pienillä huudahduksilla. Päiväkirjaluvussa opit tallentamaan viikonlopun 3 selkeään lauseeseen. Korjasimme tyypillisiä virheitä. Olla vai ei, sanajärjestys, ajansanat. Lopuksi opetimme suunnittelemaan ensi viikonloppua presensillä ja aion rakenteella sekä sanoilla ehkä ja luultavasti. Tärkeintä, tee lyhyitä, selkeitä lauseita, kysy V-kysymyksiä, reagoi aktiivisesti ja älä pelkää virheitä. Todella hyvin koottu, kiitos. Siinä oli kaikki oleellinen. Ole hyvä, oli hauskaa nähdä sisältö yhdessä. Minustakin. Sitten siirrymme jäähyväisiin. Niin, valitettavasti. Mutta olen iloinen, koska annoimme paljon materiaalia. Ehdottomasti. Rakkaat kuuntelijat, kiitos, että pysyitte mukana loppuun asti. Oli hienoa, että olitte ajatuksissamme. Toivomme, että puhuitte, nauroitte ja opitte uutta. Jos piditte jaksosta, harjoitelkaa heti 3 viikonloppulausettanne tai kysykää ystävältä suunnitelmia. Niin asiat pysyvät tuoreina. Ja jos jumitut, kuuntele jakso uudestaan. Kertaus auttaa aina. Täysin totta. Minusta oli myös kiva kuulla tarinasi, Anna. Kiitos Mika, pyöräretki-ideasi inspiroi minua. Ehkä oikeasti ajan ohi, kun olet Mauimalassa. Se olisi hauskaa. Pidetään yhteyttä. Ehdottomasti. Sanotaanko nyt molemmat heippa? Sanotaan. Hei ihanat, kiitos kuuntelusta. Pysykää motivoituneina ja mukavaa viikonloppua. Milloin se teillä alkaakin? Liityn toivotuksiin. Pitäkää huolta, olkaa uteliaita ja tervetuloa seuraavaan jaksoon. Nähdään pian.